Chapter 2. Monta chapteria tässä oli? 5 vai 6? Noni. Down we go. Pitääks tää tapata pois? Pääs. No. Kapteeni tippuu laivansa mukana. Haluatte me tiputaan, mennään väärään suuntaan. Ui saatan, tippuu vielä alas. Sen musahti. Täältä on zombeja yhden. Ei saatana! Hyppää tekstin vielä. Ei sitten. Ready or litchi kitty. Näin justiinsa. Halun sinne. Ei sitten. Jumppariita! Heippa. Kuulu, täällä on start. Here at Never Lose Hope Hospital, we are taking great care to ensure the comfort and tranquility of our patients. You can find vending machines and television sets in all waiting areas. Please enjoy them as you wait. Hulluhan sinä olet. Noni, jumppari. Hop. Tutella niin varoituksen sana tästä. Voi tulla epileptisiä kohtauksia tästä videosta. Moro! Tää toimit ihan kuin normi zombi. Mä tonne haluun. Moro! Mites käsi? Ei helvetin helvetin, mulla on 4 panosta vaan. Näin. Justiinsa. Ei helvetin helvetin. Mä en tykkää yhtään. I guess you heard the hospital's announcer. Don't mind it. It's automatic and it got messed up a long time ago. I really hate that thing. It even wakes me up at night. Problem is, they're all automated and I can't figure out a way to shut the damn things down. Sen takia sä soitit mulle. Pitun mulkkun. You are now entering the radiology department. All cell phones and electronic devices must be switched off in the designated areas to avoid interference with vital medical equipment. Thank you. Joo. Niinhän se yleensä tehdäänkin. Toi menee tuonne keskelle. Se on zombi. Sä oot oksentanut poika kyllä aika mukavasti sieluskin yltyvissä. Ammuksia. Mua kyllä pakko se on ottaa noin. Jaha. Jaha. Se tyttö. Hullu, kun tästä liikkuu. Mutta mä saan sydärin kohta. Mitä mun pitää tehdä? Siellä se oli! Sanoiko se jotain tossa? Joku saa luvan sitten nää sanat väärinpäin. Jollakin vitun synteetisiaattorilla kattoo. Musta tuntuu, että se puhuu väärinpäin sanojansa. En mä tonne halua. Bunny hopping. Täällä on röntgensäteitä.
pääse. Nähtävästi pitää tänne. Tänne mennä. Käsiä pätki. Ahaa! Jostakin löytää sulake. Älä tuu tyttö sieltä kultaseni tänne. Mä haluun vain päästä pois täältä. Joo, olisiko se täällä, kun tuntuu vähän siltä. Täällä on valoa. Jep. Oi vittu. Kuka koputtaa? What the fuck? Ei saatana! Vitun muokko! Ei kyrvän nuppi. No nyt. Zombi? No siellä. Haluaisin tyttöön säästää. Joo, en säästäkään. Osuisinko? Tipun nyt mulkku. Mä haluan viedä tytölle tää. Dain dain. Jeps. Ovi kiinni. Ovi kiinni. Paino. Jaa, pistikö sä se päälle nyt sitten? Näköjään. Magneettista. Erittäin magneettista. Au. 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 Am I dead? I was dead. Onks tää nyt oikea paikka? Oh. Ovi kiinni. Mä jäin niinku ton väliin. Help me. Mennään kyllä tänne nurkkaan sitten. Ettei jäädä ton alle. Eiku ton alle. Eiku ton alle. Shit. Mä aloitan sen voimaa. Aha. This is nice. Very makkar. Et niis noh, niin. Pitäisikö toi pirutta vetää toisinpäin toi joskus? Siis niin kun, sorry. What? Kuka? Se oli se siinä alussakin se. Jaha. Staattista. Hop. Ei jumalauta. Sä elossa? Et. Etä sinä? Et. Joo. Eiköhän mennä eteenpäin. Ei mennäkään. Mennään tonne. Voi kyrpä. Joo, nyt mä kuolen taas sut. Sytkäri. Sytkäri kurkussa. No. Moro. Mä tiesin tuon. Ja näin. Nyt pätkii sähkö. Nappi pohjassa. Muuten ei jaksa, ja täällä on staattista sähköä. Pois tuolta. Heissan! Heissan! Maybe I wasn't clear enough when I said that you and I were alone here. What I really should have said was that you and I are the only ones left. Everything here went to hell and people turned into these things. My word of advice to you is to keep an eye out and a gun close. I'm unlocking the main doors. Keep moving. Mä haluun mieluummin jäädä tänne.
Lips. Hyppy taakse ja tälle. Joo. Tuolta mä tulin. Tänne mä menin. Täältä mä menin. Tänne mä menin. Älä vaan tuu pikkunen tyttö. Niin just noi. Vitu mulkku. Nyt se tulee tohon ihan varmasti. Minne mun pitää mennä? Älä vaan sano, että tänne. Mä tulin tuolta. Mä menin tänne. Banaani! Vitun banaania. Ei vittu. Ah! Fieri! Voi vittu. Joo. Ei. Nyt sitten olkaa varuillanne. Olkaa niin helvetin varuillanne. Tapahtuu näin. Pimeässä. Helvetin pimeässä. Kävellään jotain vitun pyörätuolia kohti. Ja tiputaan vereen. Kuolla. Tai jotain sinne päin.